Hyvää päivää teille kaikille katsojille. Tasan 2 viikkoa sitten saimme valmiiksi tavallinen perheenäiti-dokumentin. Nyt tässä kävi vaan sillä lailla, että ainoastaan minä selvisin ja olen täällä kertomassa. Ja tässä näette dokumentin. Tässä dokumentissa kuvaamme normaalin kotiäidin elämää. Ammattinihan on olla sisäkkänä tietokoneen nurkkaruuvipala tehtaalla. Korjailen kaiken näköistä. Mitä sinne lattialle nyt kertyy kaikkia tietokoneen nurkkaruuvipalojen palasia. Palkka on 3 euroa viikolta. Nämä meidän työnantajathan ovat semmosia, että ne niinku palkkaa porukkaa, sitten ne vaan niinku uhkailee, että mä kaajan teidän koiran ruokakupin, tuun tasan kello 12, kävelen suoraan olohuoneeseen, käännän kelloa tunnilla eteenpäin ja samalla lähtiessä jätän sen kaupan päälle sen teidän ulko-oven auki, jotain tämmöstä uhkailevat, että siitä ei sitten ihan erotakaan siitä työstä, että siellä ollaan sitten loppuelämä. No siis minä olen Pirkko Tammer Viherpelto-Kyyhky. Olen 53-vuotias tavallinen perhettä pyörittävä äiti, 3 lapsen äiti. Asiaanhan kuuluu myös lasten hyväksikäyttö kotihommissa, TV:n kantelemisessa. Mitä ne ollaan ostettu tuolta kaupasta. Mistä idea dokumenttiin lähti? No sitä vois sulle kysyä. Ennen minä tätä dokumenttia tee. Oi voi.